Mitä vittua mä osun mikkassaan tuolla? Ei jumala.
Menee. Ottaa pommi ja juoksee vitusti pakoon. B. Sä ja sun B's vittu. Ei kun se meni vittu longin suuntaan, niin mä menen longille vittu. Lasään itteni. Näin. Oh. Joo, sitten mä planin tähän. Suoraan X:lle. Keskelle ruksia. No. Ei oo keskellä. Vittu. Sitten mä heitän tähän smokin. Vittu mä nauran, jos tää toimii vittu. Tähän on mun vieressä. Pystyy vielä vittu istuu siinä saatana. Onko tää kaikki autosniperi, kun toi huutaa autoretardia vittu? Ihan vaan vittuillakseen. Ok. Ok, kaikilla autosnipa tohon. Joo. Mikä toi on? Oh my god. Jolo. Lokilla vaan meillä snipereita vittu. Ui vittu vaan osu. Ai mis edes? Tuukka, mitä vittua? No mitä vittua? Sä tulit eteen, kun mä tapoin sen vastustajan. Heittämään päiväpeliä. Vittu. Jätkä tulee eteen.